Pimpeli pompeli. Vesku ja Tyynä showi alkaa. Hei, tervetuloa. Mulla on ihana uutinen heti tähän alkuun. Meillä on tähtivieras tänään. Hän on täällä tänään. Ole hyvä. Hei. Oi kauhea, tuli niin kauan, kun mä oon teet nähnyt. Niin, no, on ihana olla taas Suomessa pitkästä aikaa. Minähän olen tavallaan pahoilla, minä olen saanut kauheasti puheluita ja soittoja siitä, että olen ollut niin pitkään pois, ja missä olen, ja missä on Puppe, josta on myöskin tullut kovin suosittu kaveri tänne Suomeen. Me ollaan oltu pitkin Eurooppaa, ja tehän ymmärrätte, kun minä olen vain puolittain äidin puolelta niin kuin suomalainen, että kun isähän on germaani, eli minä olen puoliksi germaani, eli isä on Aava-Saksan poikia, niin on pakko ollut vähän olla toisessa kotomaassa myöskin. Ja sitten ollaan oltu Melbournessa ja Sydneyssä ja missä kaikkialla muualla ollaan oltu. Keke heitti, tullaan suoraan hotellin katolta. Keke tuuppasi meidät tätä helikopterilla tänne näin. Tälläkin oli asiaa pikkusen Monakosta tänne näin. No, itse asiassa minä en ole siis konserttikiertueella olekaan, vaan olen nimenomaan tavallaan hälytyshommissa, nimittäin Suomen Iskelmälaulajaliitto on minut tänne tilannut, kun on osoittautunut, että löytyy semmoinen ammottava aukko Suomen iskelmälaulajista, siis niin miespuolisista kuin naispuolisistakin, nimenomaan just tämän elehtimisen kannalta, että kun seistä jöpötetään vaan paikallaan, kädet riiputetaan niin kuin missä kukin riiputtaa. Ja nimenomaan kun pitäisi sanojen mukaan saada semmoista niin kuin meininkiä, että minä olen pikkusen nyt semmoista kurssia vetämässä. Ja me aiotaan tässä Puppen kanssa nyt esittää, että otan pikkusen tästä. Puppen kanssa esittää teille semmoisen demonstraation, vaan minä nyt tee kaikkia eleitä ollenkaan, mutta vähän siihen suuntaan, että miten niin kuin pitää käsillä ja ilmeillä tehdä laulun sanojen mukaan. Me laulamme teille ikihanan tangon salusi, eli mustasukkaisuutta. Puppe Pörjäni. Järjen veitto. Toppaatte tähän heti. No suomalaiset laulajat usein justiin tässä näin on joko tällä vaan, että järjen veitto tai järjen veitto. Mutta jos ihmiseltä viedään järki, niin tuntuuhan nyt jossain näkyvässä. Järjen veit, niin siinähän näkyyhän se ihmisen kasvoista, mutta samalla jos orjan teit, niin eihän sitä voi istua vaan tuolla. Otetaan. Järjen veit, Jari minusta orja teit, kun huulesi, ja tässä mä näkäs, toppa nyt hollin, niin huulesi nuo. No, nyt herää kysymys, mitkä huulet? Se on näytettävä. Okei, ihmisillä on kaikki kysymys. Huulesi nuo, jotka oman ihanan soi. Huulesi, miltä toppa nyt, mä, mulla meni vähän väärällä rivien. No niin, huulesi nuo, jotka huuman ihanan sai. Huumuuden huulilta toisen minulle toi. On raukkaa kun nyt täytyy mun. Se kestää, edestää voi. Tää on hyvä tavalla, edestää. Mun syön meni on. Sä toit jo lemmestä nauttia sai. Mun lemmeni rauhat aina lyö. Ja ei sua mulle lepoa päivä yö. Rauhaa kai milloinkaan saa.
rauha, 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 rauha